Joo, tässä taas. Miten se surullinen juttu meni aina Venäjällä, että vodka maistuu ja no, sitten ihmisiä kuolee sinänsä. Muista juttua siitä, miten Venäjällä hallinto yritti yhdessä vaiheessa saada alkoholikulutusta pienentää nostamalla alkoholiveroa, niin ihmiset vaan rupesi käyttämään laittomia alkoholeja, joka oli vielä vaarallisempaa, joten se peruttiin se juttu. Mutta tässä on vähän ikävämpi juttu, että kuulemma huumeiden käyttö ja alkoholin käyttö on ruvennut kasvamaan Venäjällä. Ja jossain jotain juttuja siitä, miten aborttilääkkeiden käyttö ja muu on lisääntynyt, no miehiä lähdetään sotaan, niin vaimot katsoivat, että hitsi, uskallaisi mä lasta ottaa tässä tilanteessa sinänsä. Joo, no kaapataan sitten ukrainalaisia lapsia sinänsä. Mutta Venäjän elinaikaodote on kai tässä, arvioidaan nyt, onko se nyt miesten osalta 64,2 vuoteen, ainakin mitä netti sanoo tällä hetkellä. No, se voi tipahtaa sitä lisää sinänsä, sota ja tämä tilanne ei auta. Venäjällä terveydenhuoltojärjestelmä on aikamoissa sotkussa. Kuinka paljon koulutettuja lääkäreitä ja muita on painossa? Samoin saako se niitä tarpeellista lääketieteellistä, niitä tarvikkeita, huoltoa, kaikkia laitteistoa ja muita kuin pakotteita. Ehkä osa on suljettu pakotteiden ulkopuolelle sinänsä, että hei, ainakin jotain tehdään sinänsä. Mutta tämä on aika karu tilanne sinänsä. Ja sitten niin kuin sanoin, jos tupakointi, alkoholin käyttö, ylipaino, kaikki muut huumeet ja niin päin pois lisätään siihen, niin se on aika raju tilanne terveydenhuollolle sinänsä ja kansanterveydelle yleensäkin. Ja no, sehän näkyy siinä eliniässä sinänsä aika karusti. Ja eikä siinä ole myös se psykologinen tekijä, mitä jotkut puhuu. Ne tietää jollain tasolla, että ne elää totalitaarisessa diktatuurissa. Tai hyvin vahvassa sellaisessa. Valtio on propaganda, tulee täydellä tuutilla ja sanoo toista ja sitten näkee todellisuuden eri juttuna. Ne ei ihmekään, että se ajaa ihmisiä käyttämään tajusteita ja muita vastaavaa. Niin kuin ne alkoholi ja huumeet sinänsä. Ja se määrä kasvaa sinänsä kai tässä, mitä nyt tilastot on ainakin sanonut, no, niitä löytyy muualta siinä. Ja kun tämä tilanne on siinä, niin homma menee aikamoiseksi sotkuksi sinänsä. Ja ehkä tässä se Venäjän syntyvyyden romahtus ja kaikki mahdollinen sinänsä, niin jotkut arvioivat 2050 mennessä, niin no, sen täytyy hallinto sammuttaa valot. Viimeinen lähti ja sammuttaa se, kun kaikki on luhistumassa sinänsä. Eli tässä on kai se, että Venäjän viimeinen niin kuin tältä hetkellä yritys, ennen kuin homma romahtaa, niin no, yritetään vallottaa ne alueet, että on helpompi puolustaa ja saada ne ja paikataan väkilukua ja niin päin pois sinänsä. Tämä on aika hirveä tilanne tavalliselle ihmiselle siinä vaiheessa. Kuolevan imperiumin viimeinen isku sinänsä ja romahdus siitä. No, eikä se vetää muita mukana romahdukseen ja ajattele. Sehän on tässä se pelottava tilanne, että mitä jos hallinto katsoo, että hei, romahdetaan kumminkin, viedään kaikki mukana sinänsä. Ja tämä on ydinasevaltio, jolla on myös muita vakavia biologisia tai kemiallisia aseita. En nyt tiedä, että meneekö se siihen asti, tuntuisi aika hurjalta. Mutta Venäjän kansantilanne muuten vastaava. Ne elää diktatuurissa eikä pääse pois sinänsä sieltä kunnolla. Tai ei pysty pääsemään. Voi olla niin köyhää, vähän koulutettua, eikä mahdollisuuksia sinänsä. Sitten ne, no, käyttää aineita, että se vaan voisi karata sitä painajasta, johon ne on joutunut. Se on aika karu tilanne. Tässä kaikki. Jatko.